No niin, huomenta kaikki. Odotellaan tuossa pari sekuntia vielä, niin laitetaan show käyntiin. Hyvä, kello on 9.00. Tervetuloa kaikki tähän aamuvebinaariin ja kiitos, että saan viedä teidän aikaa tässä 30 minuuttia aiheesta reklamaatioiden hallinta osana asiakaspolkua. Ja mahtava nähdä, että näinkin moni on liittynyt seuraan tänään meidän kanssa. Ja mun mukanani tänään on myös Emma meidän markkinoinnista, joka on tuolla taustalla ja vastailee chattiin. Eli teillä on mahdollisuus vastata tuohon tai kirjoittaa kysymyksiä, kommentteja tuohon chattiin, niin rohkeasti vaan viestiä tulemaan. Ja pyritään vastaamaan kaikkiin tässä tämän päivän aikana. Jos ei ehditä, niin palataan näihin sitten tämän webinaarin jälkeen. Mun nimi on Stefan Saksberg, toimin täällä Limellä asiantuntija myynnissä ja vastaan tukkuteollisuustoimialasta Lime-konsernitasolla ja ollut 9 vuotta talossa ja 25 vuotta ollut tässä IT-alalla ja kohdannut erityyppisiä tilanteita totta kai tuolla markkinoilla ja erityyppisiä haasteita asiakkaiden parissa. Ja reklamaatiothan on yksi tämmöinen hyvinkin mielenkiintoinen aihe, koska mun mielestä reklamaatiolla on oikeasti iso merkitys niin kuin asiakaspolkuun, koska se antaa sen mahdollisuuden meidän asiakkaille ilmaista sitä tyytymättömyyttä tuotteista tai palvelusta meille päin. Ja sittenhän se on meistä kiinni, miten me reagoidaan siihen ja miten me käsitellään tätä asiaa sisäisesti. Joten alkuun niin puhutaan yleisistä haasteista, mihin lähinnä täällä Limelläkin törmätään tuolla markkinoilla paljon. Puhutaan asiakaspolusta. Sitten totta kai yleinen reklamaat, onko se kirjaus vai kilpailuetu. Ja kun eletään kerran 2025 vuosilukua, niin tekoälyn merkitys tulee kasvamaan myös reklamaatiokäsittelyssä. Puhutaan siitä vähän ja siihen loppuun vähän tuon niin kuin meidän näkökulmaa, että miten näitä asioita pystytään taklaamaan modernilla teknologialla. Mutta mennään eteenpäin ja tuohon kohtaan 1, eli tämmöisiä yleisiä haasteita, mitä edelleen tänä päivänä nähdään, kun mehän pyritään auttamaan meidän asiakkaita läpi koko asiakaspolun ja monesti törmätään siihen, että siellä on tietosarakkeita hyvinkin paljon, eli siellä on sitä asiakasdataa, siellä on reklamaatiokäsittelyt Excelissä, sisäistä kommunikointiin erityyppisissä kanavissa, eli se on hyvinkin pirstaloitua se asiakasdata ja totta kai se on niin kuin haasteellista silloin vastata siihen asiakkaaseen niin kuin asiakkaalle ketterästi, nopeasti, jos meidän pitää aina niin kuin kaivaa sitä tietoa, eikä se ole läpinäkyvää siellä organisaatiossa. Jos tämä on tilanne jollain teillä, niin mielellään avaan keskustelua ja pallottelen vähän, että mitä vaihtoehtoja sitten löytyy. Prosessin puute. Mun mielestä kun puhutaan liiketoiminnasta, eri osastojen roolien tekemisestä, niin se prosessi aina ohjaa sitä tekemistä. Ja mitä selkeämpi prosessi, sitä paremmin me myös palvellaan sitä asiakasta. Ja tämä koskee ihan myös reklamaatiokäsittelyä, jolloin me helposti tullaan siihen niin kuin reaktiiviseen käyttäytymiseen, että siellä niin kuin henkilöstö ei oikeasti niin kuin seuraa sitä reklamaatioita, jos niitä tulee tai kun niitä tulee, meille kaikille niitä tulee ihan varmasti, eikä niihin sitten päästä oikeasti ketterästi ja nopeasti reagoimaan. Joten se prosessi on kaiken A ja O, mitä mun mielestä aina se prosessi kuntoon ensin, sitten mietitään, että mitä teknologiaa siihen tarvitaan. Ja sitten me tullaan tähän osastojen väliseen yhteistyöhön, niin varmaan kaikki tietää, että siellä puhutaankin, että myyntimarkkinointi on yksi osasto ja edelleenkin monella ehkä on työstettävää siinä.
Mutta ihan samalla tavalla, kun puhutaan reklamaatiosta, asiakaspalvelun rooli, niin ei asiakaspalvelun tule istua sen niin kuin oman asiakaskuvan kanssa. Ja sitten on myynti, sitten on markkinointi, sitten on toimitukset, mitä muita osastoja organisaatiossa onkaan, niin on täysin pimennossa, mitä sen asiakkaan kanssa oikeasti tapahtuu. Ja tässä mä ajattelin pienen tarinan, mitä itselleni tapahtui itse asiassa viime viikolla esimerkkinä tuoda esille, niin ostettiin vaimolle uusi auto viime vuonna. Ja ihan alusta saakka, kun laitettiin talvirenkaat päälle viime syksynä, niin siihen on tullut se, että tarkista rengaspaine. Käytiin tarkistamassa rengaspainetta ja vähän aikaa taas toimi ja sitten se alkoi taas valo syttyä ja alkoi piippaamaan. Oltiin yhteydessä myyjään ja myyjähän totta kai niin kuin pahoitteli ja ottivat sen pikahuoltoon ja sanoivat, että hei, että ei ne löytänyt mitään, että katsotaan, että jos tämä jatkuu vielä, niin otetaan isompi huolto. No, totta kai ongelma ei hävinnyt, yllättäen auto kyseessä. Niin tällä viikolla sitten niin oli määräaikaishuolto ja oltiin sovittu, että ne tarkistaa niin kuin ilmatteeksi takuun piikkiin totta kai tämän niin kuin rengasongelman ja tehdään joku erikoinen kalibrointi, en tiedä autosta niin paljon, mutta joku tämmöinen spesiaalikalibrointi, joka pitäisi auttaa tuohon ongelmaan. Ja kun me käytiin hakemassa vaimo haki auton tiistaina, niin makso pois ja tuli kotiin ja alkoi katsoa tarkemmin niin kuin laskua, että mitä kaikkea siinä huollossa ollaan tehty, niin ne olikin velottanut tästä työstä. No, laitoin viestiä, että mitä hemmettiä, että tämähän piti olla takuuasia. Mulla meni päivä ennen kuin sain vastauksia sieltä. B, sanoivat, että olivat kysyneet, että saavatko tämän tehdä ja laskuttaa, ei pitänyt paikkaansa. Eli tässä oli hyvin paljon tämmöistä, miten ei kannata kohdata asiakasta. Sekä myynnin ja huollon välinen yhteistyö ei ollut läpinäkyvää, eli huolto ei tiennyt, mitä se myyjä oli luvannut. Okei, kaikki saatiin sitten hoidettua ja saadaan hyvitys siihen, mutta itselle jäi kyllä siitä, että vähän paha maku suuhun ja joudun käyttämään omaa aikaa tosi paljon, jotta toi selvisi. Siinä yksi pieni esimerkki, miten ehkä ei kannata kohdata asiakkaita. Hyvä. Nämä on muutama, näitä on varmasti monta lisää vielä ja voisin jatkaa tätä keskustelua, mutta aika on rajoitetusti, niin halusin nämä 4 ehkä nostaa tuohon päällimmäisenä esille. Sitten me tullaan tähän itse asiakaspolkuun. Asiakaspolku on jotain, mitä jokaisessa yrityksessä on. Ihan jokaisessa. Ja se voi vähän vaihdella riippuen, minkä tyyppisiä palveluita, tuotteita myydään ja mitä kanavia käytetään. Mutta se asiakaspolku aina lähtee siitä, että se pitää jotenkuten löytää se asiakas ensin. Ja kun me tullaan tähän niin kuin reklamaatiokäsittelyyn, niin moni mieltää, että se reklamaatio on vasta siellä sitten, kun tuote on myyty. Ja jos siinä on jotain ongelmia, niin reklamoidaan. Mutta mun mielestä tämä on jotain, mitä pitää miettiä läpi koko asiakaspolkua, koska se meidän asiakaslupaus alkaa jo siinä ensikohtaamisessa asiakkaan kanssa. Ja jos siellä luvataan maata ja taivasta, ja sitten kun kyseinen palvelutuote on toimitettu, niin se onkin jotain ihan muuta, niin me ei olla hoidettu se homma hyvin. Eli miettikää, että onko teidän organisaatiossa se asiakaslupaus mukana alusta saakka ja pitääkö se läpi koko ton prosessin. Jos me luvataan, että me ollaan asiakaslähtöisiä, palvellaan meidän asiakkaita hyvin, niin katsokaa läpi oma asiakaspolku, että tehdään se hyvin alussa, saadaan se uusi asiakkuus, miten me palvellaan sitä asiakasta siitä ja totta kai tämä reklamaation käsittely on tärkeä osa siinä asiakaspalvelussa, että miten näitä reklamaatioita käsitellään. Koska reklamaatiot on mahdollisuus jokaisella yrityksellä
vahvistaa niitä asiakassuhteita. Ja totta kai sitä kautta niin saadaan rakennettua sitä luottamusta sen asiakkaan kanssa. Kun me otetaan oikeasti ne huolet niin kuin vakavissaan, ollaan tietoisia, mitä on tapahtunut ennen sitä reklamaatiota ja päästään nopeasti käsittelemään sitä reklamaatiota ja antamaan asiakkaalle vastauksia ja miten tämä homma tästä eteenpäin menee. Tämä antaa teille mahdollisuuden rakentaa oikeasti pitkäaikaisia asiakassuhteita ja saamaan tyytyväisempiä asiakkaita. Sen takia mä näen, että reklamaatio ei todellakaan ole kirous, vaan reklamaatio on ehdottomasti kilpailuetu. Ne, jotka tekee sen hyvin, niin saavat pidettyä niitä asiakkaita pitempään ja totta kai sitä kautta myös sana leviää ja saadaan varmastikin uusia asiakkuuksia. Mutta prosessien kehittäminen sitten, eli reklamaatiostahan me saadaan hyvin arvokasta tietoa asiakkailta yrityksille. Mikä ei ole toiminut, mikä on toiminut, niin poispäin. Ja se antaa meille oikeasti sen mahdollisuuden niin kuin miettiä niitä omia prosesseja, että miten me voidaan kohdata meidän asiakkaita ehkä paremmin, miten me voidaan välttää vastaavanlaisia tilanteita tulevaisuudessa. Eli se auttaa oikeasti meitä kehittämään sitä prosessia siinä matkan aikana. Kuin myös totta kai asiakaspalvelun kehittäminen. Eli jos käytetään niin kuin hyviä työkaluja, CRM on totta kai yksi hyvä työkalu siihen, niin me saadaan kerättyä valtavasti dataa sieltä asiakaspalveluun. Ja kun me kerätään sitä dataa, niin se auttaa meitä myös analysoimaan sitä dataa ihan eri tavalla. Niin kuin äskettäin yhdellä meidän asiakkaalla, tai ne oli aikaisemmin käsitellyt reklamaatiot niin kuin Outlookissa, sähköpostissa, ja sinnehän ne hirveät niin kuin jonot jäi, ja ketterästi pystyivät kuitenkin vastaamaan asiakkaalle. Asiakkaat oli tyytyväisiä palveluun, mutta heiltä puuttui kokonaan tämä analysointi. Eli miten paljon, mitä tietoa, minkä tyyppisiä reklamaatioita heille tulee ja miten nopeasti me oikeasti reagoidaan niitä ja mikä meidän läpivienti aika on sekä sitten totta kai se mittaaminen vielä, niin kuin se asiakastyytyväisyys sen jälkeen, niin tämä on oikeasti asiakaspalvelussa todella hyvä mahdollisuus kehittää sitä puolta. Totta kai maineen parantaminen nyt on itsestään selvä asia, eli kun hoidetaan asiat ammattimaisesti ja asiakaslähtöisesti, niin me saadaan se hyvä maine, koska fakta on se, että kaikilla on ongelmia. Kaikilla on ei-tyytyväisiä asiakkaita tai tuotteessa voi olla vika tai palvelu ehkä ei aina mene ihan niin kuin meidän niin kuin pelikirjan mukaan pitäisi mennä. Siihen on paljon asioita, jotka vaikuttaa. Mutta kun me käsitellään näitä asioita hyvin, niin kyllä se vastapuoli ymmärtää myös, että näitä sattuu. Aina hommat ei toimi ihan niin kuin pitäisi toimia, koska heillä on ihan sama tilanne. Ja jos heitä kohdataan hyvin, niin se maine kyllä siinä tulee erittäin vahvasti nousemaan. Ja hyvä muistaa tänään sosiaaliset mediat. Ei siinä montaa minuuttia mene, niin joku kirjoittaa siellä sosiaalisessa mediassa, että tämmöistä palvelua sain, että en suosittele tätä palvelua kenellekään. Tai se voi olla toisinpäin. Hei, sain mahtavaa palvelua, mulla oli ongelma, se otettiin vakavissaan, reagoitiin nopeasti ja sain vähän ekstraa jopa siihen päälle. Niin, kumpaa mallia niin kuin halutaan, että meistä kirjoitetaan siellä sosiaalisessa mediassa. Ja mun mielestä myös niin reklamaatiot on vallan mainio mahdollisuus niin kuin lisämyynteihin. Ja tämän ehkä unohtaa joskus, että joka asiakaskohtaaminen on myös myyntimahdollisuus.
on se sitten positiivinen tai negatiivinen. Koska siinä me päästään oikeasti pureutumaan siihen asiakkaan ongelmaan. Ja sitä kautta myös niin kuin ymmärtämään sen asiakkaan ongelmia paremmin ja tuoda siihen mahdollisesti lisäarvoa, joka mahdollistaa sitä lisämyyntiä. Eli älkää unohtako, että niin kuin negatiivisetkin asiat voi mahdollistaa lisämyyntiä, jos me hoidetaan ne hyvin. Ja kyllähän nämä niin kuin innovaatiot tulee siinä kanssa mukana, eli nämä reklamaatiot, ne voi paljastaa niin kuin uusia tarpeita, uusia mahdollisuuksia siellä teidän omassa liiketoiminnassa, mitä te ette ole aikaisemmin huomannut. Koska sitä vaan vastataan ja tehdään ja Excel-pinot kasvaa tai ne on siellä tiedostopalvelimella tai ne tallentuu jonnekin, mutta kukaan ei oikeasti niin kuin mieti, että mitä tällä datalla voisi tehdä. Eli se data on niin arvokasta, jos sitä hyödynnetään hyvin ja antaa myös mun mielestä näihin innovaatioihin niin mahdollisuus keksiä niitä ja uusien niin kuin mahdollisten tuotteiden tai palveluiden kehittäminen. Hyvä. Ei ole chattiin tullut kysymyksiä vielä tai kommentteja. Olisi kiva, jos joku voisi kirjoittaa jonkun positiivisen esimerkin sinne, että miten on kohdannut positiivisesti reklamaatiotilanteessa asiakkaan. Jakaa vähän kokemuksia. Ei ole pakko. No nyt me tullaan sitten tähän mielenkiintoiseen aiheeseen, eli tekoäly. Tekoälyhän alkaa olemaan pikkuhiljaa yrityksissä niin kuin arkipäivää monessa osa-alueessa. Itse ollaan huomattu, että niin kuin järjestelmissä se ei ole ehkä vielä ottanut niin paljon tulta alle, mutta me nähdään, että se polku selkeästi menee siihen suuntaan, että tämä vuoden aikana moni B2B-puolen yritys niin tulee myös hyödyntämään tekoälyä niissä operatiivisissa järjestelmissä. Kyllä varmaan täällä kaikki käyttää tekoälyä jollain tavalla, on se sitten ChatGPT:tä tai Copilottia tai muuta, mutta se, että aletaan niin kuin järjestelmissä hyödyntämään sitä dataa ja sitä asiakkaan niin kuin kohtaamista tekoälyn avulla, niin ainakin me huomataan, että se on tulossa. Jotkut on hypännyt siihen kelkkaan, mutta moni miettii vielä, että miten tämän tekisi parhaiten ja ehkä yrittää myös saada sitä omaa dataa niin kuin laadukkaasti muokattua. Mutta mä ajattelin, tuossa poimin muutaman asian, mitä itsellä tulee tuossa reklamaatiokäsittelyssä niin kuin mieleen. Ja yksihän on, niin kun näitä reklamaatioita tulee, niin tekoälyn avulla niin se pystyy jo analysoimaan niitä sisäänpäin tulevia, esimerkiksi jos on sähköposti, mikä on yksi yleinen tapa reklamaatiokäsittelyssä, tai verkkolomake, niin se pystyy jo analysoimaan sen datan ennen kuin se data tulee meille, joka mahdollistaa, että se pystyy kategorisoimaan myös ja priorisoimaan niitä, jos puhutaan tiketteistä, reklamaatioista, sen niin kuin kiireellisyyden ja aiheen mukaan, joka mahdollistaa reklamaation käsittelijälle asiakaspalvelussa niin kuin fokusoimaan niihin tärkeimpiin reklamaatioihin ensin. Ja totta kai säästää aikaa siinä samalla, kun ei tarvitse itse kategorisoida ja priorisoida niitä. Ja tänä päivänä myös niin, jos puhutaan näistä itsepalvelukanavista, niin chatbotit on arkipäivää jo. Eli nehän palvelee sitä asiakasta siellä 24/7, eli ei tarvitse olla henkilökuntaa vastaamassa. Ja jos näitä ylläpidetään ja tehdään hyvin, niin ne oikeasti on vahva resurssi organisaatioille niin kuin palvella sitä asiakasta ympäri vuorokauden. Ja totta kai se vapauttaa hirveästi aikaa siellä asiakaspalvelupäässä. Ja siinäkin niin kuin tekoäly tulee mullistamaan näitä chatbotteja, niin kuin meilläkin on AI-pohjainen chatbotti, niin se oppii
koko ajan lisää, sekä se ottaa myös niin kuin tunnetta mukaan siihen, eli äänen sävy, miten vastataan riippuen niin kuin niistä asiakkaan kysymyksistä, se mahdollistaa eri tavalla taas sitä asiakaspalvelua siellä kotisivuilla. Mutta sama asia tässä, miettikää sitä laatua ja turvallisuutta, sen mä haluan painottaa kanssa, että se data on teidän hallussa. Niistäkin löytyy esimerkkejä eri mallisia, mutta en mene niihin nyt, mutta varmistakaa, että se data on teidän hallussa. Älkää antako AIlle vapautta hakea, poimia sieltä netistä mitä tahansa sinne asiakaspalvelun botteihin, koska siinä voi käydä hassusti. Mutta se mikä tosi mielenkiintoista on niin kuin tunneanalyysi. Eli kun tekoäly pystyy just analysoimaan sitä asiakkaiden viestien sävyä ja tunnetilaa. Tämä on aika pelottavaa, eikö se ole? Mun mielestä on. Mutta samalla mä näen sitä mahdollisuutena niin kuin taas oikeasti palvella sitä asiakasta hyvin. Ja tässähän monesti, niin kuin jos käsittelette asiakasreklamaatioita tai kommunikaatioita niin kuin puhelimitse, niin esimerkiksi Telian kanssa, kenen kanssa tehdään yhteistyötä Limelle kanssa, niin niillä on jo puhelinjärjestelmässä sitä, että tekoäly oikeasti, kun se nauhoittaa sen puhelun, niin tunnistaa sieltä keskustelun aikana, että miten se äänen sävy on liikkunut siihen ja miten sitten asiakaspalvelusta ollaan vastattu asiakkaalle. Ja ollaanko päästy vaikuttamaan siihen tunnetilaan sen keskustelun aikana. Ja sama totta kai koskee myös näihin automaattisiin virtuaaliassistentteihin ja tekoälypohjaisiin niin kuin chatbotteihin. Ja tämä on oikeasti mielenkiintoista ja tämä yleistyy tuolla asiakaskunnassa enemmän ja enemmän, koska niin kuin jos me ajatellaan sitä koulutusta ja kehitystä myös asiakaspalvelussa, joka käsittelee reklamaatioita, niin tämähän on valtava voimavara yritykselle kouluttaa henkilökuntaa ja kehittää henkilökuntaa eri tilanteissa. Eli mä uskon itse, että jatkossa kun se puhelu tulee ja tulee se automaattiviesti, että tämä puhelu nauhoitetaan koulutustarkoitukseen, niin se oikeasti tulee tarkoittamaan myös sitä, että sitä hyödynnetään koulutustarkoitukseen. Ainakin mä toivon niin, että yritykset hyppää tähän kelkkaan mukaan, koska siinä on valtava potentiaali kehittää sitä omaa henkilökuntaa. Ja sitä kautta totta kai kehittää sitä omaa liiketoimintaa ja asiakaskohtaamisia. Ja totta kai kun dataa syntyy valtavasti, niin ihminen, joka yrittää manuaalisesti analysoida sitä, mä oon nähnyt tämmöisiä huikeita Excel-hirviöitä, missä sitä analysoidaan ja sinne on rakennettu vaikka mitä makroja, mutta miksei hyödyntää tekoälyä niin kuin tämän tyyppiseen niin kuin analysointiin ja analytiikkaan, jolloin se mahdollistaa just ongelmien ja aiempien reklamaatioiden ja asiakaspalautteiden niin kuin analysointia, ja tämä mahdollistaa totta kai tämmöistä proaktiivista ongelmanratkaisua, jotka auttaa sitten käsitellä sitä kokonaisuutta. Toisin sanoen mielenkiintoisia aikoja eletään ja tekoäly on täällä nyt ja kehittyy koko ajan eteenpäin ja ellette ole vielä niin kuin alkanut tekemään sitä sisäistä suunnitelmaa teidän operatiivisissa järjestelmissä tai CRMissä, niin suosittelen, että otatte nyt kootte oman tiimin siellä ja alatte miettimään, että missä se tekoäly voisi auttaa teidän prosesseja, teidän tekemistä ja asiakaskohtaamisia. Ja sieltä Anni on antanut chattiin kanssa kommenttia, niin mahtavaa nähdä. Ja tässä on mun mielestä hienosti just Anni laittanut,
että kun se asiakas ei ole niin tyytyväinen niin useimmiten tähän päästään myöntämällä se virhe. No, tämä on oikein. Se on tosi tärkeää olla rehellinen siinä asiakaskohtaamisessa. Mä oon täysin samaa mieltä, koska aina ne asiat ei vaan mene putkeen ja rehellisyyshän on niin kuin valtavan mahtava asia. Ja uskon, että sekin on yksi tausta Suomessa, mutta meitä valittiin maailman tyytyväisemmäksi kansaksi taas tänä vuonna 8. vuosi peräkkäin, niin rehellisyydellä varmaan on jotain tekemistä, uskon minä. Hyvä. Ajattelin loppuun tuoda meidän näkökulmaa asiaan, eli miten sitten ratkaista näistä haasteita, niin aina te voitte hankkia lisää resursseja, enemmän ihmisiä palvelemaan ja toivoa, että sitä kautta niin kohdataan ja hoidetaan asiat paremmin. Tämä on toki aika kallista, se on aikaa vievää, pitää kouluttaa ynnä muuta. Että omasta mielestä kannattaa mieluummin miettiä, että mitä me saadaan lisättyä sitä tehokkuutta. Ja itse kun toimitamme Lime CRM-nimistä asiakkuuden hallintakokonaisuutta, missä asiakaspalvelu, reklamaation käsittely on erittäin vahvasti mukana myynnin ja markkinoinnin lisäksi, niin saadaan nämä kaikki kiteytetty yhteen ja samaan paikkaan ja kaikki data on silloin myös läpinäkyvästi käytettävissä läpi organisaatio. Jolloin jos ajatellaan niin kuin meidän näkökulmaa, ja mun mielestä niin tämä on aika tämmöinen hyvä, pätevä kokonaisuus, eli meillä on niin kuin valtavasti kanavia, missä se asiakas voi jättää meille viestin tai reklamaation tai kommunikaatio. Se on sähköposti. Sähköposti on erittäin yleinen kanava tänä päivänä, varsinkin tuossa B2B-puolella ja itse kun on tuolla tukkuteollisuuspuolella paljon, niin sähköposti on ylivoimainen siinä. Puhelin kautta tulee asioita, totta kai jos puhelinjärjestelmä on integroitu CRM, niin tunnistetaan jo asiakasta siinä vaiheessa, kun puhelu tulee ja se pystyy sitä kautta jo automatisoimaan prosesseja sinne CRM. Verkkolomake on myös hyvin tyypillinen, eli meillä on reklamaatiolomake kotisivuilla, mitä kautta täytetään reklamaatiot, jolla on seui sinne CRM. Chattipalvelut, annetaan mahdollisuus olemaan virtuaalisesti suoraan yhteydessä meihin, erittäin tehokas kanava. Sitten on nämä itsepalvelukanavat, AI-botit, tämmöiset smart FAQt, joka palvelee ja antaa vastauksia siinä heittämällä, mutta samalla ohjaa, eli botti ei voi vastata kaikkeen, jolloin botin tehtävä on ymmärtää, että pystynkö tähän vastaamaan vai onko parempi, että annan mahdollisuuden asiakkaalle kohtaamaan ihmistä. Eli automatisaatio ja tekoälyn avulla, milloin on se aika siirtää se keskustelu sinne oikeasti ihmiselle. Ja sitten on totta kai nämä erityyppiset asiakasportaalit, mitä kautta kirjaudutaan ja siellä on sitten yrityksen omat tiedot, tilaukset, laskut sekä totta kai niin kuin nämä reklamaatiot myös. Eli nämä on kaikki kanavia, mitä me tuetaan myös Limellä, mitä kautta asiakas voi olla yhteydessä meihin. Ja sieltä kaikki tieto valuu yhteen ja samaan paikkaan, eli sinne Lime CRM:n ytimeen, missä me saadaan niin kuin se kokonaiskuva asiakkaasta ensinnäkin, eli läpi organisaation. Ja nyt kun ollaan reklamaatioaiheesta, niin totta kai se reklamaatiokäsittelyprosessi kokonaisuudessaan. Onko se sitten suoraviivainen prosessi, että se ratkotaan ensikohtamisessa, tai että se on prosessimainen, että se pitää sitten talon sisällä kiertää ennen kuin me päästään selvittämään sitä. Ja kun se data on siellä totta kai, niin se on tosi helppo analysoida ja saada raportteja siitä. Ja koko ajan pidetään se asiakas siinä niin kuin huudissa, että missä me mennään automaattiviesteillä, että missä se käsittely tapahtuu, koska itse mä tiedän, että kun ei kuulu mitään, niin mitä minä asiakkaana teen, niin mä laitan sähköpostiin kyselyyn, että hei, mitä tapahtuu mun reklamaatio. Sen takia on tosi tärkeää, että me pidetään se asiakas koko ajan siinä keskusteluyhteydessä tämän prosessin aikana.
Ja riippuen toimialasta sitten, niin totta kai niin kuin mitä myydään, jos ajatellaan teollisuutta tai tukkuun, niin se yleensä liittyy johonkin tuotteeseen se reklamaatio, jolloin se on äärimmäisen tärkeää, että meillä on kanava auki myös sinne ERPiin ja PIM-järjestelmiin, missä se tuotehallinta tapahtuu, ettei se jää vaan taas sinne CRM:ään, vaan että nämä saumattomasti keskustelee keskenään. Sekä totta kai, jos me ollaan myymässä jonkun muun tuotteita, on, että se tieto myös valuu saumattomasti sinne, on se sitten päämies tai toimittaja tai sinne omaan tehtaaseen, tehtaan johtajalle, joka käsittelee asioita eteenpäin. Mutta saumattomalla integraatiolla saadaan tämä kokonaisuus todella hyvin toimimaan, antaa meille mahdollisuuden olemaan proaktiivisia meidän asiakkaita kohtaan ja oikeasti palvelemaan niitä hyvin reklamaatiotilanteissa. Tästä mielellään avaan totta kai keskusteluita teidän kanssa, jos teitä kiinnostaa puhua reklamaatioprosesseista tai CRM:stä totta kai myös, ei muuta kuin rohkeasti vaan käsi ylös ja jutellaan lisää. Näillä sanoilla iso kiitos omasta puolestani, että sain käyttää teidän aikaa 30 minuuttia ja toivottavasti nyt edes saitte 1 tai 2 asian mukaan tästä webinaarista, mitä voitte lähteä edistämään sinne omaan liiketoimintaan. Kiitoksia paljon ja oikein hyvää loppupäivää. Se on moro.